Ei tässä mitään kauheita paniikkia. Kyllä keritään. Kahden maissa. Selma, morjes. Koistinen! Pitäis nää Väisäsen soirat leikata, pitäis olla 2 valmiina. Okei. Se on tarkka homma sitten. Okei. Pannut muuten merkille, että Koistinen ei oo kikkaillut koko aamun. Ei niin, se on paukuttanut henkseleitä. Todella ärsyttävää. Todella ärsyttävää. Oi, lounastauko. Oliks toi sun muijas? Joo. Ves nyt siitä hioa niitä Väisäsen soiroja. Okei. Hän menee ylitöiksi. Nyt muuten sattui Juha Leukka. Kyllä.